On aamu, paljakan tornissa, inarilla pilvet alhaalla. Tässä 1,5-vuotias urosporo, jota nimitetään urakaksi. Valko taas viihdyttävät meitä läsnäolollaan. Ilma kostea, muttei sara. Päiväretkelle hankitaan lähialueelle. On hieno kuvata kaukaakin lähikuvaa. Eläimet saavat olla omissa oloissaan, eivät tiedä meistä mitään, että kuvataan. Mustikkaruska jo melkein punaista. Poro syö lehtipuun taimet, siksi näin puistomaista. Ei nurmikon leikkuuta. Poro ahmii ruoka aikansa, sitten menee maate ja alkaa märehtimään uudelleen. Ruokansa on kuin hirvi ja lehmätkin. Miksei se ole laumassa muiden kanssa? Vastaus, oletan, on. Alkaa kiima-aika. Vanhemmat hirvaat ajavat ne pois. Ne ovat nuoria poikamiehiä. Tätä usein ihastelen. Sen taitoa käsitellä kutivaa kohta takajalalla. Tässä Veskoniemen kalasatama, noin 5 kilometrin päässä. Paljon ivalolaisten veneitä. Suisto sumussa, ruska aluillaan. Teemme päiväretken lähialueelle. Riekon marja jo täysin valmis ruskaan. Siinä silmä lepää ja nauttii. Kalliokoski, Hämähäkkiniemi, Akkuvaara. Tämä hakattu joskus. Lähikuvaus ilma hyvä, kauemmaksi sumuinen. Koivu, hieno, on osa ruskaa. Suuri, sortunut kivi. Kun ihminen juhli, niin se syö. Poro juhli jatkuvasti. Samat porot täälläkin, joita aamulla kuvasin, juhlivat syömällä. Kuukkelille kakko maistuu. On melko arka kuitenkin. Hevoslantto niminen hieno pieni lampi. Haapapuita lammen takana eivät vielä ruskassa. Yksinäiset koivut jo valmiita. Ukonjärvi, yksi Inarijärven osa. Tietauko hienossa maisemassa. Vaikka ollaan hakkuaukossa. Tietä ja poroa väännetään. Siinä on koivu erikoinen kasvupaikka. Siellä ylhäällä kasvoi mänty. Vähän kysymysmerkki, että kasvaksi hyvin. Siellä olisi jäkällä poroilla. Siellä on hahmo. Karhun pää. Karhukivi. Jäkällä peittää karhukivet. Tulemme ylimmälle Mustajärvelle.
tässä ranta suota, koskematonta erämaata. Eteläpuolella järveä on tie ja muutama mökkikin. Sorsia paljon, mutta ovat arkoja näin metsästysaikana. Paikalliset urpiaiset syövät koivun siemeniä nopeasti. Hyvän kuvan saaminen lähes mahdotonta taivasta vasten. Se on kalkkunamakkara. Se on niin kuiva, että se palaa mielellä. Mutta ei tiuku rasva polttimempää. Hän rehuu jo reilusta. Kaasu, kevyt, kätevä, nopea. Järvenrannassa, Mustajärvi, ylempi. Kaukana viisi joutsenta ovat meidät huomanneet. Ovat joutilaita, eivät pesi kuin parhaina vuosina. Nyt kevät myöhässä. Inarilla ei lainkaan, kun vesi nousee vapusta juhannukseen 170 senttiä. Sorsat usein joutsenten kaverina on turvallisempaa. Joutsenet arempia huomaamaan ihmiset. Tässäkin suo rajoittuu järveen. Joutsenet epäilevät, onko meistä haittaa, uhkaa. Joutsenet väistää kauemmas. Välimatkaamme noin 200 metriä. Taustalla juurakkavaara. Suolla kasvava vaivaiskoivu ei kelpaa poroille. Sorsa ei minua huomannut. Jääkauden jättämä keikkukivi. Siellä on paljon kiviä. Pariksi marjaa. Niin ja täällä on mustikkaakin. Risuja. Kivellä sammalhahmo. Tänä vuonna pilvistä ja sateesta. Ei yhtään hyvä auringon laskua ja nousupäivää. Ehkä ensi vuonna. Päivän kuvat. Saaristo sumussa. Urakka, nuori uros. Saarissa koivuja. Suiston leveys 2 kilometriä. Veskoniemen veneet. Mustikkaruskaa. Riekonmarja. Maisema inarille. Sommitelma, kääpien juhlaa, kuvauksellinen, hieno lampi, kauniit koivut, Ukonjärvi taustalla, taidetta taimikossa, koivun sävelmät, mielikuvitushahmo, hiiltynyt kelo, jäkälä valtaa, karhukiven tausta, karhukivi, kesykarhu, suolla juolukkaruskaa, kelopahka, suoranta, Mustajärvi, rantamaisema, kalastuspuita, kiva kaunista katsella. Haaparuska aluillaan, välipala, Suomen joutsen, hieno lintu, eivät mielellään lennä, keikkukivi, ruskaa rannalla, Helsingin vastapaino, 87-vuotiaan mökki,
ei tietä, kammi ja vessa, karnikka kanto, hahmo, jäkälän luomaa, viimeisen päällä hieno, hahmo, kelon kuviot, pesä kannossa, paljakka vaaralla, aurinko nousee idästä pilven välistä, eli pilvipoutainen päivä tulossa. Ruskaa Pikkukaijan saaressa, 3 kilometrin päässä, 140 metriä alempana meitä. Suiston saarista osa nimetty. Suosikkini saari on tietysti Antinmätäs siinä keskellä. Suiston alkupäässä ollut joskus peltoakin. Taiteellinen suo. Kaarnikan puhdistus. Paljakalla. Hevoslantto, kuvauksellinen lampi. Joutsen pesi muutama vuosi takaperin. Ympärillä kaunista talousmetsää. Koppelon tie. Koivu ja haaparuskaa. Puolukka poimittavissa. Erämaa lampi, maaruskaa tulossa. Porojen hoidossa. Dia-esitys valokuvista. Maisema ilman poroja pohjoiseen. Koilliseen. Etelään Mustajärvi noin 3 kilometrin päässä. Ivalojoki suisto. Ainutlaatuinen. Vaarojen valaistus. Kelo kuvassa. Kelo taustavalo. Koivuruskaa. Taidesuo. Tukevasti kalliolla. Hoidettu metsä. Kaunista katsella. Runoja rustata. Puolukka punoittaa. Terveyttä antaa. Porot aamupalalla taimikossa. Iän myötä kuvaukseni siirtynyt taiteellisen suuntaan. Kannot, kelot ja mitä hahmoja siinä voi nähdä. Ajan kanssa paljon. Kelon halaus, metsän kohinaa. Aurinkon nousun kuvauspaikka, nyt vaatimaton. Luontotaiteen ihailija, vaatimatonta kauneutta. Ajatus irtaantuu arjesta. Mahlatissa outo haapametsikkö. On Suomen suurin saari, mihin ei mene tietä. Kaukana tuulenpesä. Tuulen kaatama vaan ei kuollut. Oksista tullut runko. Haavan lehti erikoinen heiluu tuulessa hienosti. Jokin tarkoitus täytyy olla. Ehkä varjopuolellakin saa valoa enemmän kuin heiluu. Ruska puolivalmis. Kelohahmoja etsin. Mielikuvitus vauhdissa.
tuulen pesä männyssä, kasvuhäiriö. Värit ja sävyt säväyttää. Erämaa lampi, suo, kiva katsella. Vihdoin vilkas lapintiainen ruokailee. On pieni parvi, ei helppo kuvata. Piristää mieltä mukavasti elämää erämaassa. Kuvauksen päätarkoitus on veden solina ääni, puhtaana ilman tien melua. Luksusta luonnon ystävillä. Miksi tällainen? Ehkä taimivaiheessa poro hiertänyt sarvista verinahkaa pois. Metsä mahdollisesti aikoinaan palannut. Koskematon ranta, kaunis katella. Joulukkaruska valmis. Lammen lumoissa. Aihki kuollut, kelottunut, maisemapuu. Muutamassa vuodessa ruma hakkuaukko, hieno paljakka, taimikko, porojen hoidossa. Yksinäinen hirvas jäänyt ilman vaarin laumaa. Pieni lampi. Siinä joutsen säväyttää. Mielikuvitus laukkaa. Kantoja ihaillen. Lapin lumoissa. Kelo koukkaa. Rintessä ryömin. Aurinko pilvessä. Muhkura hahmo. Kota kaukana, taivasta vasten, vain kelonoksa, täys nolla, jäkälää rinnassa, kasvuhäiriö koivussa, inarin mahlatti, haapametsikkö, tunturi mänty. Tunturi aihki, luonnon elinvoimaa, lähiluontoa, mahlatin uorra, linnun poika, hahmokanto, haaparuskaa, jässäkkä huilaa, suu auki. Silmät tapillaan, mietitään, valssin soidessa, persijalkainen puu, auringon ottaja, veriviillot, ylös, levällään, lehti. Minä tulen. Kierro luonne. Aihki. Kiehtova kanto. Haavan lääke, pihka. Mutkikas julkku. Toukan kuviot. Kelon kylki, vuosikymmenien kasvu,
hauska tavata. Ei osata lukea. Mitä esität? Kierrokanto. Hahmo. Visa. Erämaa. Lampi. Pöllö piilossa. Ruskaa katselen. Hiljaisuutta on. Luonnon väri. Kelon ruskaa. Lepo. Levossa. Poro merkanut. Tuuli vierailut. Hahmojen koti. Kiva kanto. Moi. Korvatukossa. Tänne päin. Lampiruskaa. Joulukkaruskaa. Kärkäs. Peilaa. Oksaset. Kelo aihki. Kelo taide. Oksan mutka. Joutsen yksin. Suiston ruskaa. Minun ohjelmani alkaneet näkyä YouTubessa. Hyvä niin. Teen kaiken itse. Kukaan ei komentele. 30 vuotta tarjosin eri TV-kanaville. Yleisin vastaus. Ei ohjelmapaikkaa, ei rahaa, et ole tunnettu, ovat kotikutoisia. Ilmeisesti sinä, joka vielä katselet ohjelmaa, olet kotikutoisen ystävä, sillä näitä ohjelmiani on paljon näyttämättä. Noin 100 valmista ja 1000 tunnin arkisto leikkaamatta. Terveyttä toivon meille kaikille. Suiston alkupää kalliolta. Suiston ruskaa läheltä jäi tältä vuodelta käymättä. Sen saaret, vesiväylät ainutlaatuisia. Pohjantikan pikavierailu oli hieno edes nähdä. Kaatuneen puun oksat ottavat runkon roolin. Samoin tässä. 10 päivää tiiviitä kuvausretkiä takana. 1000 kilometriä kotiin. Iissä yövymme välillä. On puolimatkassa. Jaha, ruskaretki päättyy. Kalja kavara jää. Etelään. Torni hyvin tehtävänsä tehnyt. Teetauko paikalla vielä kuukkeli. Ihmisiin tottunut. Ottikin äkki. Nyt tulee. Ei ilman. Millä on koko soti? Oho, 200. Tässä. Kuvasin itse toisin käsin. Pidin palasta piukasti kiinni. Hyvä ruoka arkuuden voittaa. Kuukkeli, mukava kaveri. Ollut jo kauan.
voimalaitosaltaat, hienoja vesistöjä nyt. Vuonna 1972 Sodankylän ja Saariselän väli pelkkää jänkää, ei vesistöjä lainkaan, nyt on. Tulimme napapiirille, vikakönkälle, ohittamaton kuvauspaikka, ruska täällä vasta aloillaan. Hienot evästelypaikat kosken kohinassa. Sillalta alajuoksun suuntaan. Sillalta ylöjuoksun suuntaan. Pihlajan karu kasvupaikka. Retki päättyy vielä päivän kuvattu. Aurinko pysyi piilossa. Viimeisenä aamuna vähän 3000 saaresta käymättä. Liekonmarjan puna. Kaiholla katselen. Kauneuttas kuvailen. Poromies naapuremme. Uusi koti. Veskoniemi taustalla. Monta kuvaa otin. Vain muutaman jätin. Outo valoilmiö. Ei ole ollut näytillä. Kelokuvassa. Ruskan suojaa. Valmiit paikoillanne. Ei lähtenyt. Kuvaustornimme ruskassa, jossa aurinkolämpö, vesistön kauneus, vikakönkäs, Pihlajon kauneus, haapa vallitseva, viimeinen kuva.